Tulessa on jotain ikiaikaisen kiehtovaa. Liekkejä unohtuu helposti tuijottamaan. Lapsetkin voivat joskus unohtaa pitkäksi aikaa kännykkänsä ja tablettinsa ja lumoutua tulesta. Kenties liekit kiehtovat sen takia, että olemme tuijotelleet nuotiotulia ihmiskunnan aamuhämäristä alkaen. Tuli on ollut henkiin jäämisellemme niin olennaisen tärkeä. Kiinnostavaa sinänsä, että vasta muutama vuosi sitten pari tutkijaa tuli selvittäneeksi, että mitä aineita arkisen, mutta myös niin kiehtovan kynttilän liekin sisältä löytyy. Löytyi hiiltä, grafiittia, amorfista hiiltä ja kaikkien futajärjemuksi jalkapallohiiltä eli fullereenia ja niin kuin nyt varmaan jo arvaatte, timantteja. Pieni osa liekin loistosta tulee palavista timanteista. Timanttien valmistamisen ohje on siis näin helppo. Sytytä kynttilä. Itse tehtyjen timanttien elinikä kynttiläliekissä on joitain sekunnin miljardisosia. Melko kaukana ollaan ikuisuudesta. Siistiä. Saaks nää pistää kiinni?